No niin, se on sitten tervetuloa taas tänne Mad Dog Markkasen Lennen elokuvien esittelykanavalle tänne DVD-saluunaan ja internetin ja YouTuben viimeisellä rajaseudulla. Kanavalla, jossa ei turhia hienostella ja valomerkkikin on yhtä turha kuin valkoisen miehen tyhjät lupaukset. No niin, tervetuloa ja nyt ollaan jo osassa 150, oho. Ja elokuva on tällä kertaa nimeltään Geronimo, an American Legend. Ja suomennettuna vain Geronimo. Ja tämä elokuva on vuodelta 1993 ja tämän on ohjannut Walter Hill. Ja pääosista löytyy Jason Patric, Gene Hackman, Wes Studi ja Matt Damon. Ja musiikin elokuvan on säveltänyt Ray Cooder ja pituutta löytyy noin tunti 50 minuuttia ja ikäraja on 15. No niin, haudi taas teille kaikille sinne ruutujen toiselle puolelle ja tai millaisesta aparaatista näitä nyt katsottekin, mutta tänään ajattelin pistää vähän taas tällaista intiaanivaihdetta silmään, ja esittelyssä onkin tänään elokuva, joka kertoo tarinan legendaarisesta Geronimosta. Kuka siis oli tämä mystinen Geronimo, ja miksi teen siitä esittelyn? Ja vastaus ensimmäiseen, että hän oli amerikkalainen legenda, kuten leffan nimikin jo kertoo, ja siis tarkemmin sanottuna legendaarinen apassipäällikkö, joka joutui tekemään rehellisiä diilejä epärehellisten valkoisten kanssa, ja vastaus toiseen, että miksei. Joten aloitetaan sitten hommat jälleen, eikö niin? Ja elokuvan siis ohjasi Walter Hill, amerikkalainen elokuvaohjaaja, ja hän on profiloitunut näistä western-leffoistaan ja toimintaleffoistaan. Ja hän on ollut esimerkiksi tuottamassa ja käsikirjoittamassa noita legendaarisia Alien-elokuvia, tai ainakin Aliensissä hän on ollut mukana käsikirjoittamassa, ja hän on myös ohjannut molemmat kasaritoimintaleffat 48 tuntia. Ja vieläkin ukko on alalla ja hommia riittää, mikä siinä. Että sellainen mies on tämä Walter Hill ja tässäkin hommat hoituu ryhdikkäästi taas. Ja Jason Patric näyttelee Charles B. Gatewoodia, amerikkalaista sotilasta Virginiasta, joka oli yksi näitä kuuluisia avainhenkilöitä tuossa Geronimo-jahdissa, jossa apanssilegendaa yritettiin saada antautumaan armeijalle hyvällä tai pahalla. Ja kyllä hieno roolisuorituksen herra Jason Patric tässä kyllä taas repäsee. Homma toimii. Kiitos Patric. Ja Wes Studi näyttelee legendaarista Geronimoa, apassipäällikköä ja medisiinimiestä. Ja hän on näytellyt tämän leffan lisäksi myös paljon monissa muissakin kuuluisissa intiaanielokuvissa ja saanut paljon palkintoja aiheesta. Ja voi kyllä taata, että kyllä tämänkin leffan nähtyään voi varmasti itsekin sen myöntää, että äijä on tässä kyllä siis oikeassa paikassa, kyllä juu. Että hän on myös Cherokee intiaani ja hieno mies muutenkin, Wes Studi. Ja Gene Hackman näyttelee brigaattikenraalia George Crookia, joka kunnostautui Yhdysvaltain sisällissodassa ja monissa muissakin sen jälkeen käydyssä intiaanisodissa. Ja hän erosi palveluksestaan, kun häntä syytettiin liiallisesta suvaitsevaisuudestaan intiaaneja kohtaan. Myöhemmin hän toimi vielä neuvottelijana Yhdysvaltain hallituksen ja intiaanien välillä. Ja hän sai apasseilta liikanimen, älkää välittäkö miten tämä nyt lausutaan, Nantan lupan, eli suomeksi harmaa susi. Ja kun hyvää kenraalia tarvitaan leffaan, niin tarvitaan myös hyvä näyttelijä. Eli tässäkin casting on mennyt nappia laitettu tähän rooliin sopiva äijä, eli Gene Hackman. Parempaa roolitusta tuskin löytyisi tähän. Kyllä se Hackman on Hackman, eikä mikään turha Pac-Man. Näin on. Ja hienon musiikin on elokuvan loihtinut herra Ray Cooder ja amerikkalainen musiikin yleisnero, joka soittaa kaikkea ja säveltää vähän kaikkea. Ja tässäkin hän on saanut ammuttua musiikillisesta Ray Cooderistaan juuri sopivat tunnelmat tähän leffaan. Voisin sanoa. Eikä löydy kyllä bonuksia DVD:ltä, eikä jäädä niitä odottamaankaan, että mennään tuonne esittelykuvaukseen sitten. Ja jonkin sortista spoileria pukkaa nytte, joten teitä on nyt siis vilasti varoitettu. Eli elokuva kertoo tarinan kuuluisasta apassipäällikkö Geronimosta ja hänen vaiheistaan ja valkoisen miehen valheista. Ja apassi-intiaanit ovat sopineet Yhdysvaltojen kanssa, että he menisivät ihan kiltisti noihin reservaatteihin, mutta kaikki apassit eivät kuitenkaan tyydy tylsään kohtalonsa maissin kasvattajina. Ja kaikilla maailma ei rupea tässä mitään nössöilemään, eikä varsinkaan Geronimo. Ja tietenkään Yhdysvaltojen hallitus ei sitten tietenkään pidä lupauksiaan, ja hei, koska ne hallitukset muutenkaan on mitään lupauksia ikinä pitänyt tänäkään päivänä. Koskee noiden intiaanien maita, ja Geronimo päättää sitten 30 muun intiaanisoturin kanssa aloittaa taistelu oikeuksiensa ja vapauden puolesta. Perkele, just niin. Eli siinäpä se juoni noin pääpiirteissään, että katsomisen arvoinen leffa tämä, täydet suositukset. Mutta mennään tuonne triviaan seuraavaksi kohti.
No niin, ja sitten riviäpuoli. Ja tämä elokuva on kuvattu useissa kohteissa, lähinnä Arizonassa sekä muutamissa kohteissa Utahissa. Ja Patrick Swayzea ja sekä Alec Baldwinia suunniteltiin myös päärooliin, mutta Jason Patrick sai lopulta roolin sitten itselleen. Ja olihan se hyvä, koska hän on myös ihan oikeasti hyvä ratsastaja ja näyttelijä myös. Ja oikeasti Alec Baldwin. Ja ohjaaja Walter Hill ei pitänyt tämän elokuvan nimestä, eli Geronimo and American Legend, koska hänen mielestään elokuva ei kertonut Geronimosta, vaan miehestä, jotka nappasivat Geronimon. No, kyllähän se mun mielestä kyllä vähän kuitenkin kertoo Geronimostakin jotain, hei, eiks vaan. Että hän olisi kuulemma enemmän pitänyt nimestä The Geronimo War. No, mielipiteitä on niin paljon kuin on näitä jotain, mutta kuitenkin, ja eteenpäin. Ja tuotantoyhtiö Karalko lähestyi ohjaaja Walter Hillia ja halusi, että hän ohjasi jonkun intiaaniaiheisen leffan. Ja triviaana myös tässä samalla, että Renny Harlinin ohjaama Kurkunleikkaajien saari. Leffahan oli myös se sama, mikä lopulta tappoi tuon legendaarisen Karalko-yhtiön aikoinaan. Että sellainen trivia tähän toisen trivian väliin. Mutta siis Walter Hill innostuikin ideasta ohjata intiaani elokuva ja olisi alun perin halunnut ohjata leffan Hullusta hevosesta. Jaha, miksei. Mutta monien syiden kautta sitten herra Hill ymmärsikin, että se olisi ollut vähän liian haastava projekti, joten lopuksi leffa Geronimosta sai sitten vihreää valoa. Näin on. Ja kriitikot olivat tästä leffasta tietysti monta mieltä, mutta Amerikan alkuperäiskansat ovat kuulemat pitäneet tästä leffasta, ja en kyllä oikeasti ihmettele yhtään. Ei siis kovinkaan yllättävää. Ja ohjaaja Walter Hillin mukaan hän joutui leikkaamaan tästä DVD-versiosta 12 minuuttia ja ottihan se tietty päähän. Että hän olisi halunnut tietysti tuon pidemmän version tähän DVD-levitykseen, mutta kuten elämässä noin yleensäkin aina, ei saa kaikkea mitä haluaa. Ja se pidempi versio olisi ollut myös kuulemma Damn Good Version. Ja anteeksi ranskani. Että herra Hill on kuulemma myös lukenut lännen historiaa koko elämänsä, eikä hänen mielestään Geronimon tarinaa oltu vielä tähän mennessä oikein tehty kunnolla elokuvaksi. Ennen tätä siis. Mutta siinä riviä osuus, ja mennään nyt katsomaan seuraavaksi tämän leffan raileri, näette, että mikä on meininki tässä leffassa, ja palaillaan sitten sen jälkeen tänne takahuoneeseen vielä pulisemaan vähäksi aikaa, mutta mennään nyt katsomaan tämän leffan raileri, näette, että mikä on meininki tässä. Noni, se on morjes nyt. When I was young, the White-Eye came and wanted the land of my people. When their soldiers burnt our villages, we moved to the mountains. When they took our food, we ate thorns. When I took a wife, they killed her and my two little girls. But in our hearts, we never surrendered. Charged with bringing in the renegade Apache Geronimo. We will accomplish this task. We will succeed. A lot of white eyes want to see Geronimo hanged for murder. Not murder. War. If you get in a fight with Apache, things go bad. You save the last bullet for yourself. You don't want to get taken alive. When an army of 5,000 couldn't defeat him. He's a warrior. Every bit born in battle. They sent one man to offer him peace. I want you to find Geronimo and make him this proposal. I don't think you or the government intend to keep this promise. Great Geronimo, and I think you're nothing but a murdering rat bastard. You don't love who you're fighting for, and you don't hate who you're fighting against. Perhaps I could learn to hate with the proper vigor from you. Columbia Pictures presents an epic story of freedom. Of honor, of a trust between two men. Jason Patrick, Gene Hackman, Robert Duvall, and Wes Studi. I am Geronimo, an Apache. Who are you? Just a man. Like you.
leader, a legend. No niin, se on sitten tervetuloa takaisin sieltä toimintaa tihkuvasta trailer-maailmasta taas tänne DVD-saludan katosta vettä tihkuvaan takahuoneistoon. Voi helvetti. Mutta sellaista meillä on siis tässä elokuvassa, että eiköhän tuosta jälleen saada taas vähän käsitystä tästäkin leffasta ja niin edespäin. Jos tosi tapahtumiin perustuvat leffat ja lännen elokuvat kiinnostaa ja intiaanit tarinat varsinkin, niin tästä lähtee kyllä hyvä aiheeseen liittyvä westerni. Näyttelijät hoitavat tässä kyllä hommassa loistavasti ja Ray Cooderin hieno musiikki istuu tämän leffan tunnelmaan melko täydellisesti. Ja Westudi, Geronimonen on kyllä hienoa nähtävää ja toivottavasti sinäkin katsot tämän leffan, jos et ole tietty vielä nähnyt jo. Ja vaikka olisitkin, niin katso uudelleen. Kyllä tämä leffa useammankin katselun kestää mun mielestä. Että hyvä on leffa, ei puudu katsoessa aivot eikä edes peffa. Mad Dog Markkasen legendaarinen huumorituotanto ei kuole koskaan. No niin, näin on. Mutta kattokee, kattokee, ja tervetuloa taas takaisin tänne suomenkielisten lännen elokuvaesittelyiden luvattuun kanavaan, eli YouTube-kanavalle nimeltään DVD Saluuna. Ja meikään sitten Mad Dog Markkanen, ja kiitokset sulle paljon jälleen katsomisesta, ja nyt alkaa jälleen Saluunassa legendaarinen kesäloma. Eli hyvät juhannukset tässä kaikille, ja olkaahan ihmisiksi. Minä ainakin yritän olla. Ja uusia esittelyitä tulee jälleen sitten elokuusta alkaen, joten mä häippäsen tästä nyt ns. Kesälaitumille, niin kuin täällä päin sanotaan. Tai ainakin joku, yksi mansikki taisi sanoa niin. Mansikki? Eikö kyllä sä sanoi jo. All right. Mutta se on morjens ja moskis nyt. Morjens.